Moikka! Me haluttiin olla ajan tasalla meidän mielestä kiinnostavista aiheista, ja siksi me ollaan saatu tänne Yle Mixin toimittaja Jassu kertomaan niistä vähän lisää. Ja tämän päivän aiheisiin kuuluu muun muassa, että miten me päästään festareille joidenkin ihme keksintöjen avulla. Sitten tulee vähän avaruus- ja Mars-aiheisia uutisia. Sitten kans tuoreimmat korona-uutiset ja et milloin nuoret oikein saa niitä rokotuksia. Ja sitten tulee vähän nettikiusaamisesta. Jep. Ja kuullaan feikki-uutisista ja deepfakeista. Mut hei, kommentoikaa meille alas, että mistä muista aiheista te haluatte kuulla. Ja nyt annetaan lava Jassulle. Kiitos. Moikka tosiaan Yle Mixistä, mutta mennään nyt hei niihin aiheisiin. Ekana aiheena tosiaan avaruus. Sinne on hinkua ja hommat kyllä etenee. Elon Muskin SpaceX-yhtiö tekee nyt testilentoja, jotta ne saisi laitettua turisteja avaruuteen, mutta tähän mennessä niiden raketit on aika lailla vaan hajoillut. Sitten japanilaismiljonääri osti itselleen ja 8 muulle paikat tulevalta turistilennolta kuuhun, ja nyt se tarjoaa ilmaisiksi näitä turistipaikkoja sitten ihan taviksille. Euroopan avaruusjärjestö ESA etsii vuosikausia nyt pitkästä aikaa siis uusia astronautteja, ja Yhdysvaltain NASA aikoo lähettää ekan naisen kuuhun. Siis pystyisin mä hakee astronautiksi? No oot sä hyvä koulus, millaisia sun numerot on, joku fysiikka? Kyllä ne on aika hyvät. 8. No ehkä sun pitää odottaa vielä siihen toiseen hakuvaiheeseen sitten muutaman vuoden päästä. Okei, mutta sanoit sä just, että 6 ei ole ikinä ollut naista. Siksi tää onkin nyt uutinen, koska ekaa kertaa sinne tosiaan on joku nainen menossa. Kuumi juttu siellä avaruudessa taitaa nyt kuitenkin, no ehkä sen auringon lisäksi, olla Mars. Eri valtiot on lähettänyt sinne niiden tutkimuslaitteita, ja Mars kiinnostaa meitä sen takia, koska se on tosi paljon maankaltainen planeetta. Ja jos me saadaan Marsista juttuja selville, niin ehkä me pystytään sitten ymmärtämään paremmin tätä meidän kotiplaneettaa. Avaruustutkimus on kallista, mutta ihan me taviksetkin ollaan siis hyödytty siitä. Esimerkiksi rikkaimuri keksittiin alun perin sitä varten, että kuusta saadaan kerättyä kivinäytteitä. Ja sitten satelliitit auttaa meidän kelloja pysyyn paremmin ajassa, ja ilman niitä meillä ei olisi GPS:ää. Eli kännykässä ei toimisi jokut mapsit, ja ei olisi snappikarttaa, ei olisi Pokemon Go'ta. Kiusaaminen on tämänkin talven pysynyt surullisen yleisenä ilmiönä. Koulussa joka kolmas oppilas kertoo kokevansa kiusaamista lukuvuoden aikana, eikä se kiusaaminen välttämättä jää vaan sinne kouluun, vaan se voi seurata esimerkiksi harrastuksiin tai netin kautta ihan kotiinkin asti. Jokainen kiusaamiskeissihän on liikaa, mutta uutisissa on viime aikoina käsitelty paljon tällaista poikkeuksellisen raakaa kiusaamistapausta, jossa väkivaltaiset kiusaajat surmas 16-vuotiaan pojan Helsingissä. Kiusaamiseen tulisi aina puuttua, mutta jos ei uskalla mennä itse siihen väliin, niin sitten pitäisi kertoa esimerkiksi jollekin luotettavalle aikuiselle asiasta. Ja nettikiusaamisesta voi sanoa aina nettipoliiseille. Ettekö te muuten tehnyt ton konstaapeli Danielin kanssa jonkun videon, joka on itse asiassa vanha summerilainen? Joo, Daniel oli meidän TikTokin Varjopuolet-videolla, jossa se oli puhumassa kiusaamisesta. Seuraavana aiheena meillä on videoväärännökset, eli deepfakeit ja fake news. Me tehtiin itse asiassa tuo Yle Mixille tämmönen deepfake-video. Voidaan katsoa. Pikkasen ylpeä tästä. Videoväärännökset on sitä, että for example, tässä tosiaan laitettiin Selena Gomezin naama mun kasvoille. Ja onhan toi tosiaan siis hieno, mutta tollahan voisi saada vaikka kuinka paljon tuhoa aikaiseksi. Esimerkiksi jos sen deepfakein tekee jostain tosi vaikutusvaltaisesta tyypistä, vaikka jonkun maan johtajasta, niin sillähän voisi saada sitten vaikka jonkun sodan aikaiseksi. Jengihän tekee face-swappeja ja refaceja kaiken aikaa, mutta harvalla on oikeasti sitä taitoa tai teknologiaa tehdä sellaista oikeasti uskottavaa deepfakeä. Mutta koska tämä teknologia kehittyy koko ajan, niin ehkä mäkin voin kohta tehdä teistä vaikka jonkun deepfakein, jossa mä haukun teidän kaikki työkaverit ja sitten te saatte vaikka en mä tiedä potkut. Kiva juttu. No mut hei, mulla nyt vaan tulee nämä pahat jutut ekana mieleen, että en mä sitä vaikka sitten. Onko niinku deepfakeit sit valeuutisia? No ne voi olla. Valeuutinen on siis harhautus mielessä tehty teksti tai video, niin jos sä teet deepfakein ja väität sitä todeksi, tai sitten teet deepfakein vaikka jostain uutisankkurista lukemassa uutisia, jotka on oikeasti ihan höpö juttuja, niin kyllähän se nyt on väärän tiedon levittämistä. Koronarokotukset on tällä hetkellä käynnissä terveydenhuollon ja hoivakotien työntekijöille ja yli 70-vuotiaille. Vaikka tämä rokotustahti tuntuukin nyt vähän hitaalta, niin kyllä se kouluikäistenkin vuoro sieltä sitten tulee. Tällä hetkellä 16-vuotiaat on niitä nuorimpia, jotka voi saada tuon saman rokotteen, jota annetaan nyt aikuisille. Elikkä me niin 16-17-vuotiaana voidaan jo saada se? Joo. Ja tota rokotetta on siis testattu aikuisilla ja se on todettu heille toimiviksi, mutta sitä ei ole testattu vielä lapsilla. Jotenka totta kai se nyt pitää ensin testata ennen kuin sitä voi vaan alkaa antamaan. Mutta maailmalla onkin nyt käynnissä erilaisia tutkimuksia, joissa testataan, että onko tuo rokote turvallinen 12-15-vuotiaille. No milloin meidän ikäiset sitten saa ne rokotukset?
No 16-17-vuotiaat saa sen rokotteen, kun heitä vanhemmat tyypit on rokotettu. Ja 12-15-vuotiailla se menee sitten ehkä sinne syksyyn, kun pitää tosiaan saada ensin selville, että onko se rokote heille turvallinen, ja niitä tutkimuksia on siis käynnissä. Tuosta nuorten rokoteaikataulusta ei olla vielä ihan varmoja, koska on pitänyt keskittyä nyt tähän niiden tyyppien rokottamiseen, ketä rokotetaan siis niin kuin nyt. Tämän takia esimerkiksi ei tiedetä vielä sitä, että missä vaiheessa riskiryhmäläiset, jotka on nuoria, tulee saamaan niiden rokotteen. Eli hetki vielä pitää elää näiden rajoitusten kanssa. Ja hei, muuten, me kysyttiin meidän Instagram-storissa, että kuinka moni on etäopiskelussa ja kuinka moni on koulussa. Ja about 40% on etäopiskelussa, mikä oli aika yllättävää mun mielestä, koska mä luulin, että enemmän ihmisiä olisi ollut etäopiskelussa. Niinpä. Me myös kysyttiin, että mihin nämä rajoitukset niin kuin vaikuttaa eniten, ja 60% sanoi, että kouluun. Jep. Mut hei, mikä sun MP etäopiskelusta on? Tästä tuli pari kommentteja, mitä me saatiin IG:ssä. Nyt koronan takia kulttuurielämykset on ollut vähissä, siis miltei nollilla, kun mitään yleisötapahtumia ei oikein voi järjestää. Pari festari onkin jo ilmoittanut itse asiassa, että siirtää niiden tapahtumia syksymmälle, ja varmasti kuullaan kohta noilta muiltakin festareilta, koska mitä pidemmällä ne suunnittelee niitä niiden tapahtumia ilman, että niitä voidaan järjestää, niin sitä isompaa damagea se tekee niiden lompakolle. Mutta ainakin tällaisia juttuja on jo keksitty, joiden avulla esimerkiksi ne festarit voitaisiin järjestää turvallisemmin. On kuparisia ovenkahvoja, joiden on todistettu tappavan sairaalabakteereja viruksia, ja sitten on sellaisia muovikuplia. Siis tämmönen yhdysvaltalaisbändi Flaming Lips järkkäs keikan, jossa niinku se bändi ja ne kaikki yleisön jäsenet oli semmoisessa muovikuplissa, niin kyllähän siinä nyt se turvaväli pysyy ihan sika hyvin. Mut jos näitä kaikki livekeikkoja ja muita ei oikein pystyttäis järjestämään, niin ehkä sit voisi tehdä jotain tuolla netissä, vaikka striimata niitä keikkoja. No eipähän tarvista ainakaan jonottaa 1 000 000 vuotta sinne vessaan tai maksaa 7 euroa jostain ylihintaisesta vesipullosta. Ja no ehkä niitä festareita pitäisi vaan alkaa suunnittelemaan suoraan niille vanhuksille, koska niillä nyt ainakin on se rokote jo siihen mennessä. Kysyttiin Summerin seuraajilta, että kuin moni sit menisi festareille, jos sellaisia järkättäisi. Ja vaan 23% sanoi, että oikeasti menisi. Se on yllättävän pieni luku. Niin on, mutta aika hyvä. Niin on. Se on silleen, että järkevästi, vaikka korona, niin kun, niin. Vaikka niitä festareita järjestää, niin ei välttämättä ehkä tarvitse mennä, jos korona ei ole kokonaan yli. Niinpä. Mutta kiitos paljon, Jassu. Kiitos kun kutsuitte. Kiitos. Voimme toistekin tulla, jos tulee kutsua, mutta näin sitten. Nyt jo paljon fiksumpi olo. Ihanaa. Hei, I got you guys. Kiitos. My knowledge is now yours. Kiitos. Menkää ihmeessä Yle Mixin kanavalle katsoa muita siistejä videoita. Ja me nähdään joskus toiste. Ehkä. Ehkä. Kai me nyt nähdään. Kyllä me nähdään. Moi. Hei, toimii.